oikein mukavaa perjantaita. Palataan jälleen vähän näin lyhyempienkin videoiden pariin, eli mitä tällä viikolla eduskunnassa on tapahtunut. Meillä on ollut vauhdikas viikko. Oikeastaan isona juttuna on tiedustelulainsäädännön läpikäynti meillä puolustusvaliokunnassa. Yli 200 asiantuntijaa tämän kevään aikana siellä käy. Ja mä tuolla kotisivujeni puolella kirjoittelen aiheesta myös sen, mitä julkisuuteen siitä voin kirjoittaa. Käykää siellä tsekkaamassa. Mutta nyt myös sote on etenemässä. Vähän julkisuudessa on annettu kuvaa, että olisi isoja ongelmia tai ristivetoa. Totta kai näin isossa uudistuksessa on aina omia haasteita ja pitää tsekata, että kaikki on kunnossa. Mutta se iso, mistä on yhdessä sovittu, on se, että me tarvitaan tähän maahan sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistus. Miksi me tarvitaan? Sen takia, että tällä hetkellä lääkäriin pääsyssä isossa merkityksessä on se, missä ihminen asuu ja kuinka paksu rahapussi hänellä on. Ne, jotka asuvat maaseudulla tai pienemmissä kaupungeissa, eivät pääse lääkärille. He joutuvat jonottaa, joutuvat matkustaa aika pitkiä matkoja lääkärille. Lääkärijono saattaa olla viikkoja. Sitten taas toisaalta monessa kaupungissa on runsaastikin valinnanvaraa. Ja sitten oma lukunsa on ne, joilla on vakuutuksia, joilla on rahaa tai joilla on työterveyshuolto, ne pääsevät ohituskaistaa lääkärille ilman jonottavatta. Meidän mielestä se on väärin ja sen takia sotea halutaan nyt uudistaa ja valinnanvapauslainsäädäntö on siinä tärkeä. No nyt mitä tapahtuu sitten eduskunnassa? Eduskunta käsittelee tämän kevään aikana soten maakuntauudistuksen, joka on hallinto sen ympärille ja valinnanvapauden osana sosiaali- ja terveyspalveluita. Ja nyt on tilanne se, että tämä malli on niin sanottu ota tai jätä, niin kuin pääministerikin käytti. Eli enää tätä valinnanvapauslakia ei eduskunnassa muuteta, vaan se on nyt tässä mallissa ja joko se hyväksytään tai sitten tämä kokonaisuus siirtyy eteenpäin todennäköisesti seuraavalle hallitukselle. Itse uskon, itse toivon, että sote saadaan nyt maaliin, sitä me eniten tarvitaan ja sitä jokainen suomalainen tarvitsee aina jossain hetkessä elämässä. Nyt ei muuta kuin oikein mukavaa viikonloppua teille kaikille ja seurailkaa ja tilatkaa myös tätä mun YouTube-kanavaa. Täällä on ollut itse asiassa kansanedustajista pisimpää matskua ja on myös tulevaisuudessa. Moi moi!